Jedi liikkuu siellä hartioiden mukaan. Joo, rennosti vaan. Käytä lantiota. Paluut alas ja lähelle selkärankaa keskivartalo sieltä hallinnassa. Kumarrut alas ja jalkojen lihaksilla nouset sieltä ylös. Ja jedille makuasennolle, lonkat, polvet ja kakkosvarvas samaan suuntaan. Hartiat alas, napakka keskivartalo ja sieltä lähet kädet suorana kyykkäämään alas ja nouset ylös 2 kertaa. Näin. Ja vielä 2. 1. Hienoa. Muista hengittää. Jedi nautti. Hienoa. Hengitys ulos, hengityksellä alas. Hengitä siellä sisään ja ulos hengityksellä ylös. Ja uudelleen sisään ja ulos hengityksellä alas. Hengitä sisään ja ulos hengityksellä